No niin, ja tällä kertaa me taas kuvaillaan vähän boksien availua lisää. Ja kyllä mä sain mun rankin takas, kävin eilen pelaamassa pari peliä parin kaverin kanssa, ja se oli laskenut yhdellä. Mulla oli MG Elite ennen kuin se mun rankki lähti, että mä sain sen takas. Ja nyt mulla on tässä näitä avaimia jonkun verran, niin mä ajattelin, että tehdään availuvideoita. Eli aloitetaan nyt ihan näillä breakout caseilla ja toivotaan näistä tai hyvää roinaa. Itse asiassa mä laitan nyt peliäni niin vähän hiljaisemmin. Ne oli viime videossa vähän kovalla, mun pitää sitten vielä pahoitella. Noin, nyt se pitäisi olla se, että se kuuluu, mutta sen ei pitäisi olla liian lujalla. Ja tehdään sille, että avataan nyt joku 7 boksia tässä, tai 6 boksi. Katso nyt, monta mä tässä innostun avaamaan aina per video. Sitten sanon tästä niinku muutama video. Mun on pakko sanoa, että ihan älytön kiitos kaikille sitä, kuinka paljon tuli laikkeja siihen eiliseen videoon. Siinä on joku 700 likeä tyyliä. Enemmänkin. Niin mä vaan ajattelin, että tehdään tähän sama. Mutta isketään nyt silleen, että jos me saadaan tähän videoon, kun me saatiin sen viime videon 700 laikkiä, jos me saadaan tähän 350 laikkiä tänään vielä, tää on mun toinen video tänään, että mä ajattelin alkaa sille vähän aktiivisemmaksi, niin me lataan huomenna uuden keissien availun taas. Ja koitetaan saada näin sille mahdollisimman nopeasti pois alta. Ja niin. Ja nyt vaan toivotaan, että saataisiin jotain hienoa näistä. No ei oikein tuota tulosta nää breakout caseit, eikä kyllä mikään muutka caseit on mulle mitään tulosta tuottanut. Niin, tää on viides tämmönen boksi. Avataan tän jälkeen pari noita jotain muita bokseja. No niin, Tigris. Toi on ihan nättiskin, niin vois katsoa vähän millainen. Toi on kunto, no se on Velvorni. Ois se voinut vähän parempikin kunto olla. Mut tosiaan sain eilen tolta... Oiskohan henkilön nimi ollut Golden Angel, antoi mulle pari tällaista summer casea, 10 kappaletta, iso kiitos hänelle. En ole nyt ihan varma, jos menin sekaisin sen nimessä, mutta kumminkin tiedät, kelle puhun, niin todella iso kiitos noista caseista. Ja nyt toivotan näistä jotain. Jaa, klokkiskini. Klokkiskini toi on ihan jees. Se on ihan hyvä kuntoinen, katsotaan. Se on Factory New. Mä olen oikeasti joskus arvoa noilla klokkiskineillä. Ja sitten mä ajattelin vielä että... Kun me ollaan saatu näitä bokseja avattua, niin mä teen sitten lopussa vielä noi Trade Up Contract-jaksot, mistähän niitä semmosia, toivotaan niistä sitten jotain vielä roskaa. Lisää roskaa. No, siinä on sun Star Trek Negevikö oikein, se vaan kummittelee tuolla. Montas mä oon tavattu? 7. Avataan nyt vielä 8. ja... Vedettäisköhän nyt... Oiskaan mulla yhtään Phoenix Case, katsotaan. Ei oo Phoenix Case näköjään. No, ei voi mitään. Sitten me avataan... Pitää ostaa noita Phoenix Caseja muutama myydä vähän jotain roinaa vielä pois. Avataan nyt vielä yksi Summer Case. Näistä olisi niin nättiä saada toi AVP tai sitten joku... No, en mä tiedä. No toi AVP olisi ihan jees. En mä oikeastaan tästä muuta haluaisi. Ja sitten ton, tietysti. Ton puukon. Se olisi niin jees. Ja sieltä tulee toinen klokki. No, toivotaan ainakin, että se on joku hyvä kuntoinen. Tässä oikein muuta voi toivoa. Se on minimal wear. Nyt itse asiassa tähän tämmönen nopea tarkistus vielä, että paljonko toi klokkiskini maksaminen? Noin välillä yllättävän kalliita. Glock. Kato taas. Ja niin, vielä tähän näin loppuun sitä, että... aha. No se ei ollut kallis klokkiski, maksaa 50 senttiä, se toi minimal wear on 47 senttiä. Ei tehty edes bankki tässä jaksossa. Joo. Mä nyt oikein kuin Battles Card. Ei, vielä tästä. Hyi. Ruma. Siinä on Battles Card. Niin. Mutta jos saadaan 350 laikkia tähän videoon, niin huomenna tulee uusi keissien availu. Ja jättäkää ihmeessä kommentti, jos tässä nyt jotain kommentoitavaa. Tää on mun tuuri näistä boksista, näistä ikin tuu mitään hienoa. Jos piditte videosta, muistakaahan tykätä. Jättäkää kommentti. Me nähdään ensi videossa, se olisi vaan morjes.